Tässä on meidän perhe. Arki rakentuu pitkälti lasten koulu- ja harrastusten sekä tietysti meidän vanhempien työssäkäynnin ympärille. Ja ruokakaupassakin tulee käytyä lähes päivittäin. Monesti tuntui siltä, että avaimia joutui etsimään ja lapsilla kotiavaimet oli milloin missäkin. Toki me vanhemmatkin unohdimme avaimet silloin tällöin vahingossa esimerkiksi pöydälle tai väärään takin taskuun. Haluttiin saada arjesta huolettomampaa ja toimivampaa, ja siksi päädyttiin Idolon kosketuslukkoon. Nyt kotiavain kulkee aina mukana, eikä tarvitse murehtia, että avain hukkuisi. Kaikilla perhejäsenillä on nyt yksi murhe vähemmän. Idolon kosketuslukko on tehnyt meidän perhearjesta helpompaa ja tuonut meidän kotiin sitä kaivattua turvallisuutta.